Terve. 15. päivä joulukuuta, eli luukku 15 on tänään vuorossa. Ja tässä nyt on mennyt tänne aika pitkälle iltaan asti ennen kuin pääsin tämän luukun teille tekemään, että pääsette avaamaan sitä. Mulla oli nimittäin itteni parempaa seuraa tämän päivän nellityten kanssa, sain viettää aikaa. Ja nyt sitten tässä on pari glögiä ottanut, valkoviiniglögiä, oikein mainiota tavaraa. En tiedä mikä sitten, hirmu välillä oli väsynyt, nukkupäikkärit ja pari kertaa käytiin lukemassa kirjaakin ihan pötkältä. Ja tuossa sitten tässä käläteltiin tässä tuolilla, oli tuossa sylissä, katsottiin pikkukakkosta. Niin ihan yhden äkin keskellä on se aivan kaikki ruvitse. Ei onneksi, ei näille vaatteille, vaan toisille vaatteille. Niin ryynit syliin ukille. Tuli semmoinen oksennusylläri. No, näitä sattuu, ei kai siinä mitään. Niitä sitten ei kun pesemään ja sai vielä käilleenkin sitä oksennusta. Ja tietysti kun silmiä sitten pyyhki, niin voi sinne silmiin meni ja kirveli sitten. Ja toisella oli niin, mutta siitä se tuntui selvin. 37,3 oli lämpöä. Mutta viimeisten tietojen mukaan ihan mainiosti voi nyt ja nukkuu omassa kotona. Joo. Tämmöstä täällä tänään nytten 15. päivä, että eipä nyt tällä kertaa enempää. Hei sinne teille. Malttakaa vielä vähän aikaa, kyllä se joulu tulee sieltä ja pääsee niitä jouluruokia syömään. Joo. Oksennus ylläri. Moi.